Terve Vesa. Moro moro. Miten menee? Ihan mukavasti. Kivassa seurassa istuskeltaisiin pokeripöydän äärellä. Ainoat merkit puuttuu. Niin, toistaiseksi vielä. Toistaiseksi. Niin, missä me ollaan? Me ollaan Royal Casinolla Latviassa, Riikassa. Osaatko taivuttaa tämän Riika-sanan? Ollaanko me Riikassa vai Riiassa? No, Lähdemmekö me Riiasta vai Riikasta kotiin takaisin? No, olisiko Riika mukavampi, eli ollaan Riikassa. Okei, no mennään sillä tällä kertaa nyt. Mitä sä oot tykännyt kaupungista? No, se mitä mä oon nähnyt tästä Casinolta hotellille, niin arkkitehtuurilta ihan mukava näköinen, mutta ei mitään se suurempaa. Vaikuttaako tää meistä sellaiselta, että vois tyttöystävän tuoda ensi kerralla mukaan? No joo, mutta tässä mitä näitä emoppeja kiertänyt, niin kyllä parempiakin vaihtoehtoja on kuin tämä. Niin, ettei tyttöystävä kuitenkaan, ettei ole parempia vaihtoehtoja ei, sitä ei vaihdeta. Okei, joo, hyvä. Sä oot nyt vuoden verran kiertänyt emoppeja pokerihuoneen pro-tiimin mukana, niin osaat sä itse arvioida, että onko sä kehittynyt vuoden aikana pelaajana jollain lailla? No, ehkä hivenen, mitä tässä on nyt päässyt viime aikoina keskustelemaan niitä kanssa, ketä ymmärtää selvästi enemmän kyseisestä pelistä kuin minä. Eli mä pelaan aika lailla fiilistuntumalta, se ei ehkä ihan aina ole se oikein vaihtoehto. Ja ehkä hivenen on saanut uusia katsantakantoja, millä voisi niin lähteä viemään tätä pokeriuraa eteenpäin. Pelaat sä pokeria huvin vuoksi vai rahan takia? No valehtelisin, jos sanoisin, että pelkästään huvin vuoksi. Mukava harrastus, mistä voi saada rahaa. No mites niin mukava harrastus kuin tää on ja sitten joskus on kiva vähän juodakin, niin vedät sä kännipokeria koskaan? Vedän, kyllä. Pelaat sä koskaan selvinpäin? Sitäkin joutuu välillä tekemään. Okei. Otetaan muutama sellainen nopea napakka tähän vielä loppuun. Riika vai Tallinna? Tallinna. Texas vai Omaha? Teksu. Turnauspeli vai käteinen? Turnaus. Syöminen vai juominen? Juominen. Aki vai Minna? Minna. Pokeri vai seksi? Seksi. Kiitos. Kiitos.